menee täällä polku. Joo, tämä on aika perseestä tämä reitti, minä kerron sulle. Saat tulla nostaa. Joo. Me kuulen vielä 3. kerran tällä reissulla, että täältä mennään nyt polku. Niin, vedetään nyt takaisin. Jaha. Kyllä sieltä menee polku. Aha. Se on Markus ja Johanna tässä taas, morjesta. Taas ollaan pyöräilemässä viime jakson tapaan niin Iseojärvellä edelleen. Iseojärvihän on siis tässä Komojärven ja Kardajärven välissä oleva järvi. Vähän pienempi. Eilen käytiin kiertämässä ympäri vajaa 70 kilometriä ja tänään olisi tarkoitus lähteä tuosta Iseojärven päästä niin lähtee niin pohjoispäästä, niin lähtee laakso. Lähdetään ajelemaan sitä laaksoa. Tämmönen edestakaisin vähän osittain samaa, osittain eri polkua. Mennessä mennään enempi gravelia ja takaisin tullessa todennäköisesti enempi asfalttia. Lämmintä on joku 25 ehkä on. Ja ollaan nyt menossa niin kuin elokuun viimeistä päivää. Lovere on tämä meidän kylä, missä ollaan niin kuin yötä ja asustellaan ja sitten tästä jatketaan. Tehdään näitä retkiä eri suuntiin. Valittiin tää sen takia, että tässä on paitsi, että voi lähteä näitä tämmöisiä tasaisia maantiereissuja, niin sitten on sitten näitä tämmöisiä vuoristopätkiä kanssa, jos sitten se täällä Italiassa pyöräillessä mukava, että nämä antaa niin ihan järjettömän hyvin tilaa nämä autot, että tai ne menee tolleen niin rauhallisesti ohi. Ei tässä nyt iso väli ole, mutta eipä tule jännitystä. Ja vesilätäköitä ne ainakin eilen kierteli. Tänähän niistä tuskin on vesilätäköistä huolta, että eiköhän ne ole kuivanut nyt. No niin, nyt löytyi vähän sorapätkää. Nyt on sitten tämän päivän teema, että molemmin puolin on sitten vuorta ja seuraillaan jokiuomaa. Huomattavasti vähempi väkeä. On. Joo, kato, noihän ei tule myöskään noin maantiepyöräilijät tämmöisille, Ei. missä on näitä töyssyjä. Joo, eilen olikin aika vilkasta, että on tämmöisiä kivoja purosia. Jaha, mitähän tää menee? Se kartta ohjaa tonne, mutta mennään täältä kuitenkin. Jaha, no nyt ohjasi meidät kuitenkin tänne isolle tielle. Ois siitä tullut polku, kun oikein tarkkaan katsoo. Onko se tänne? Katsotaan. Otappa. Ei kun. Kyllä se on. Ota. Tää vähän kattella. Joo. Tänne. Kyllä se on tota pitkin. Joo. Tuonne ei näytä päästä. Tonne pääsee huonosti. Joo. Täällä on ollut vähän kosteaa. Aivan mutaa. On muuten aika tämmönen. Aha. Tonne menee. Sen tuntunen pohja, että tähän ei tee mieli astua. Aika märkää ollut vissiin. On ollut tosi märkää. Savinen. Ei se ihme, että varoitteli sitä ylös lähtemisestä. Mitä hitsiä? Loppuuks tää tähän? Loppuu. Joo, ei tää mennyt sen pidemmälle. Okei. No. Pitääks mä lähteä sitä pyörätietä tuonne, jos tää on... Niin
Siitä olisi pitänyt mennä siitä portissa tämän mielestä. Okei. Mutta ei siitä pääse. Joo. Siitä pääsee siitä, tässä on vaihtoehdot, että joko jatketaan tietä pitkin eteenpäin tai sitten mennään liikenneympyrään, siitä mennään joen yli. Niin takaisinpäin liikenneympyrä. Niin. Se on ehkä lyhyin päästä tuollaiselle rauhalliselle reitille. Eikä ajeta, kun se on pelkästään autoille. Mennään täältä. Joo, tämä näissä gravel-reittien valitsemisessa on, että niitä ei välttämättä ole olemassa. Että siinä on vaan kartalla jälkiä ja sitten se tulkitaan yleiseksi tieksi, mutta se voi olla suljettu portti. No niin. Täällä ajaa uudestaan tämä kauniin puron yli. Katoiko siellä tuosta noita, mitä reittejä se tästä ehdotti tästä QR-koodista? En oo kattonut. Pitäis katsoa nekin, että mitä Joo, siellä niin on. täytyy. Meillä on siis fillarissa tommonen QR-koodi, mihinkä takaa löytyy reittejä. No niin, nyt on tämmönen kivan näköinen polku. Siinä menee vasemmalla puolella, kuten näkyy, niin on järvi. Mutta sitähän ei sitten ilmeisesti paljon näy tästä. Siinä on tehty tommonen valli kai, että ei vedet karkaa tai jotain. Joki tuolta vähän pilkahtelee tuolta oikealta alhaalta. On kyllä viihtyisä polku, vaikka onkin asfalttia. Tämmönen mukavaa ajaa aina tämmöisissä vehreissä maisemissa. Tää nousee tälleen hyvin loivasti, niin eli tarkoittaa sitä, että takaspäin on hyvin loivaa laskua, niin aika paljon. Melkeinpä koko matka. Ei montaa ylämäkeä ole. Tuossa oli tuommoinen pyöräilysilta yli tuo joen. Joo, meidän olisi pitänyt kääntyä sinne. Noin, saadaan lisää matkaa, kun tehdään vähän virheitä. Pitäisikö laittaa tuo opastus päälle melkein. Ja täällähän täällä on ihan iso joki. No niin. Sitten on tämmöstä niin sanottua single trackia. Jopa heinät napsii aika hyvin noihin sääriin tässä. Jaha. Mennäänkö me tämmöistä reittiä? Tämmöisen se on piirtänyt, kun se pyysi meiltä, pyydettiin siltä gravelia. Selvä. Tai eikö se oli päällystämätön, mikä se oli se pyyntö. No täällä ei ainakaan aurinkopaisteja häiritse. Ei häiri. Jaha, nyt sitten katsotaan, miten sitä jatkuu. Jatkuu tänne. Hän niin kuin pottupellossa ajaa. Mitä? Niin kuin perunapellossa ajaa. Ajattele, minkälainen tää on ollut eilen. Aivan. Sen sateen jälkeen, kun tää on tämmönen aivan tämmöstä mutaa. Kestääkö tätä pitkään? No, mulla on vaikea sanoa, kun se muuttuu tuossa kohta semmoiseksi suoremmaksi, niin oletettavasti se ei ole sitten enää tätä tämmöstä. Eikö olisi pitänyt mennä jostain sieltä? Aha. Tosta menee varmaan tielle. Menee kääntään ympäri ja kun se... Mistäs toi menee?
Mitä? Meneekö tielle? Se menee jollekin tielle. Mutta kato... Niin, no joo, se varmaan jatkuu tätä. Nythän tässä on vaihtoehto, että mene tosta ylös. Joo. Ja siellä menee varmaan se pyörätie. Joo, me voi mennä sinne. Mene siellä tänne. Joo, no mennään sieltä. Siellä voit ajaa tätä ihan hyvin. No, Joo, ei, kun ottaa jonkun muun reitin ja ettei mennä. me sitten niin kuin eksytä toisistamme. Mutta siellä voit, kyllä me nyt varmaan me saataan perille sitten kotiin. Joo. Nämä yhtyy jonkun matkan päässä. Niin. Tuonne päin. Niin paitsi, että ei kun hei, kun siellä on sitten käännöksiä aika lailla sulla. Aha. Täältä menisi kyllä suoraan polku. Mennään sieltä yhdessä. Kuinka pitkä se on se polku siitä? Tää on nyt kauhean hyvä, kun ei tässä ole minkäännäköistä mittayksikköä. Joo. Katsotaan, kun jos me ollaan tultu 10, niin se on varmaan joku puoli kilometriä. Ai puoli kilsaa. Niin. No sit me mennään sieltä. Ei tää nyt ainakaan mitenkään kauhean yleisesti käytössä oleva ole. Vai meneekö se tossa koko ajan ollaan niin kuin vähän vieressä reitistä? Ei, kyllä täältä menee. Niin. Ei täältä kyllä mene. Täällä on vain tämä... Täällä on vain joki. Aha. Sitten pitääkö meidän mennä tosta? Mennään siitä, missä... Ehkä täällä on joskus mennä. Siinä on voinut joskus mennä joskus Täällä on joku. jotakin tämmösiä piikkisiä, mitkä tekee hienoa jälkeä. Joo, mennään takaisin. Mennään sieltä. Eikö ehkä sittenkin ollut se Komootti parempi sovellus? Niin semmoinen, että jos joku on valmiiksi piirtänyt reitin, niin sitä todennäköisesti pystyy ajamaan. Pääsee, niin. Se on kyllä totta. Tässähän oli kävelyavustus muistaakseni. On, se on se vasemmanpuolimmainen Joo. nappi. On mutta aika jyrkkä. Oho. Jaha, tää ei nyt kyllä viene mihinkään. Okei. Saanko meidän lähteä takaisin? Katsotaan. Eikö täältä joku muukin talsinut pellon laitaa? Mennään täältä. Ja minä en varmaan saa tätä pyörää. Mitä? Et En saa tätä pyörää. No, mä tuun auttaa. Noin. Joo, on tosta joku polku näkyy. Joo, sitä joku mennyt. Onkohan täällä punkkeja? Sen näköinen, että voisi olla. Pääseekö täältä jostain Tässä on vaan joku tietoa? aita. On, sitä mä katoin, että... Onko täällä talsittu edespäin takaisin tätä samaa jälkeä. Tässä on kiviäitä. Joo. Ja siinä on joku joki. Tai joku, että... Ei siinä taida olla... Ei kun on siellä tie. Mutta... Katsotaan mihin tämä vie. Jos tää vie sille polulle, mitä me olisi pitänyt ajaa. Tai suunniteltu ajettavan. Jaha. Täällä on lätäkkö, pitää ajaa fillarilla. Ei oo kova pohja, hyvä. Meneekö tosta joku? Joo, mutta tää vähän niinku veisi sille polulle. Ja mekö halutaan sinne polulle? Meneekö siellä oikeasti joku polku? Mä en tiedä. Niin. Mutta kun tuossa on vettä välissä, Selvä. niin mä en osaa... Pitää Aivan. uida tosta. Joo, kyllä. Niin menee täällä polku. Oho. Paljon tuossa on piikkejä. Tämähän on ihan ajettava polku täällä. Sitten se meinaa, että pitäisi mennä tuosta ton puron yli Ai tonne. tonne. Katsotaan minkälainen tää on. No on tossa kyllä. Lähdetäänkö takaisin?
Tuossa mennään aika kiipeäminen tuosta Jyrkänteeltä tonne. Joo, tämä on aika perseestä tämä reitti, vielä kerron sulle. Tää ei ollut kyllä yhtään semmonen, mitä minä olin kattonut. Se komootista, minkä siellä haukuit. En minä sitä haukkunut. Haukuitpas. En haukkunut. Niin siellä et halunnut sitä valita kuitenkaan, kun siellä pidit sitä huonona. Jos olisi ollut kivaa hiekkatietä. Onks tuossa? Siellä on portti. Ja missä näyttävä lukko. Vaikka tuohon pääsee, niin siitä ei taida päästä eteenpäin. Onpahan nyt maastopyöräilty. Aattelepa, minkälaisia noi on ollut tuolla vuoristoreitit, kun ne on jyrkkiä ja sitten ne on tommosia liukkaita. Joo, vielä lähde sinne maastoon. Joo. Tämä maastomopoilu. Joo. Se oli vielä laukku kiinni tuossa piuhassa, että saa nähdä, että huomasiko se vai lähtikö aitamatkaa. Ja taas on joku navetta. Kun tulee aika napakat lehmän tuoksut. Joo, kyllä aika huomattavan lyhyt matka tästä on tämmöisellä niin kuin ihan lehmänlannan hajuiselle maaseudulle tuosta järven rannasta, että eikä tarvitse mennä isoja teitä pitkin. Mutta Right GPS, jos käytätte, niin kannattaa valita silleen, että se ottaa niinku kaikki pinnat tai sitten asfaltin, mutta ei sitä non-paymenttiä, koska se sit ottaa noi ihan kinttupolut, mitä on joku joskus mennyt jollakin ajamaan. Täällä ei ole noita kahviloita ihan samaan tahtiin kuin tuossa järven ympäri mennessä. Mutta aika kiva reitti. Reitti on kyllä kiva. Semmonen niinku... Pääsin heti tämmöiseen niinku lehmänpaskanhajuiselle maaseudulle. Niin. Tää on selvästi kauhean rehevä laakso. On. Kyllä täällä täytyy sataa aika paljon. Kyllä täytyy sanoa, että on hyvät pyöräilyreitit. On. Toppa. On kyllä. Ei voi valittaa. On kyllä. Nyt on niin matalan näköistä pää melkein osuu, mutta ei aivan. Siinä on joku baari. Siinä on joku. Onko se Mennäänkö auki? siihen? On se auki. Buongiorno. Buongiorno. Così. Ah, grazie. Dove siete? Finland. Ah, Finlandia. Finlandia. Oh, Madonna, bicicletta. Amo Ario. Guarda. Ario. Sì, amo Ario, amo Ario. Ja, In albergo. A finlandesi, ma va. ja. Finlandia. Oi. Oli taas hyvä espresso. Ne ovat vain niin pieniä ne espressot, että Tässä on tupla. jos ottaa tuplana. Saatiin noita keksejä kaupan tekijäisinä tässä. Aha. Kyseli, että me ollaanko tultu Suomesta saakka polkien. Onko niin rapaiset pyörät? Niin. Suomessa on kuulemma likaiset autot. Mitä he haluaa? Ei sanonut, mutta sen näköiset fillarit meillä nyt, että niin kuin suomalainen auto. Mutta ne papparaisten puki, täällä on yhtään naista. Mutta tää on vähän niin kuin Esson baari.
Ei silläkään näy yhtään naista. Ei maistunut. No, ylläri. Mä odotin silleen niin kuivaa korppua, mutta täällä oli niin tämmönen alkaen kostealle, mutta tää on ei saa heti juoda tämän päälle. Hyvä. Niin kirkasta, ettei mennä nähdä tätä. Eli varmaan tonne. Hei, tässä on ilmeisesti nyt Päänyt se silta. silta. Täytyy nyt ottaa tästä nyt sitten kuvaa, kun kerran tähän saakka tultu. Tää on nyt kaunis paikka. Oh. Voihan me mennä sinne Laakomorollekin nytten. No mennään Laakomorolle. Niin. Se oli kyllä hieno paikka. Se on jossain korkealla se Laakomoro. Niin se sanoo kilometrin päässä. Joo. Joo, mutta sitten tässä 181 metriä nousuu siihen. 181. Joo. Tehän se on paljon mitään. Ei, mutta siis silleen, että se oli niinku, se on jossakin, että se ei ollut tässä laaksossa. Ei. Sitä Laakomoroa kehuttiin jossakin, mitä lueskelin. Kehuttiin. Joo. Käydään kattoo. Niin, nyt ollaan taas täällä. Niin ollaan, joo. Siinä oli meidän kaffila. Nyt siinä oli muitakin pyöräilijöitä. Joo. Nyt voidaan varmaan ton sillan yli, sitten vai jonkun sillan yli. Se on varmaan seuraavan sillan, kun tää on rautatiesilta. Seuraavan sillan yli, se mitä ei menty ennen kahville menoa. Niin. Ja siellä on joku taas tämä matala silta ja joo, tonne sillalle nyt sitten ylös. Grazie. Grazie. Niin. Kivasti täällä on kyllä rakennettu tätä jalankulkija- ja pyöräilyinfraa, että menee näitä tämmöisiä ihan omia reittejä ihan niin kuin jonkun verran, tai sitten me vain osutaan sille ainoalle. No niin, nyt on sitten nousua luvassa. On tää kiva, kun on sähköpyörä. Oh. Olis mennyt manuaalilla työntöhommiksi. Nopeasti ottaa korkeutta. Joo. Ei oo mitenkään vilkas tie tämä. Tiukkaa serpentiiniä. On muitakin käynyt tänne. On jo, ja kaikki sähköpyörillä, ettei Joo. ole tullut vielä yhtään manuaalivempelettä vastaan. Ei. Tuolta sitä noustiin. Onneksi ollaan sähköpyörillä. Muuten Aika lämmin. Mitä? Aika lämmin. On lämmin. Mä voin jättää pyörät tähän. Joo, no katsotaan ensin vähän karttaa. Joo. Et onks Tää se- on siis joku tämmönen kylä. Että onko tää semmonen, että vois jatkaa. Me voitais jatkaa tuolta toiselta puolelta sitten pois. Kato. Kato, tossa on toi järvi. Joo. Niin me voitais jatkaa täältä sitten kautta takaisin tonne Taas kylään. pyörät talutukseen. Niin, sitä mä meinasin. Kyllä täällä ihan ajetaankin pillareilla näköjään. Giro del Laakomoro. Mennä sinne. No tämä on kyllä kaunis paikka. Olisi voinut ottaa uikkarit matkaan. Ois pitänyt ottaa. Olis hoksi. Sitten siellä on tommosia veneitä ja tommosia polkuveneitä.
Sitten menee polku tota rantaa pitkin, niin Joo. lähdetään katsoa siitä. Nyt on tähän kivikkosta. Ei isosti kylläkään. Normi ylläspolkua. Tää on silleen hauska, kun näissä muissa Euroopan maissa niin kaikki tämän kokoiset lätäköt on niin Kyllä. hyödynnetty Tai turismiin. ainakaan nähtävyyksiä. On, että jos Suomessa olisi jokaisessa tämän kokoisessa joku, niin kyllä vain riittäisi kuule venevuokraamoa. Niinhän se oli siellä Veississäkin. Joo, niin kyllä. Jaha, kuin syrkkää menen. No niin, ottaako se tosta kiinni? Joo, ei tätä täytyy tehdä vähän silleen, että nostella täältä. Onneksi on isot pyörät. Menee helpommin nuo kivet. No niin, tämähän nyt oli ihan tämmönen yhdenlainen polku. Tarvitseko apuja? Joo, tarvii. Tuohon. No. Aha, sit mennään alas. Joo, ilmeisesti. Saat viiä alas. Tää on tasaisempi. Jarruja vain. Voin kyllä tuoda hakeekin, jos tuntuu, että et pääs. Tää on tasaisempi kyllä. Ei tämä ihan ajettava polku ole. Saat tulla nostaa. Joo. Mä otan tän tonne puuta vasten ottaa. Varmaan meni tuolta toiselta puolelle kuin tie. Menee tie. Se menee tuolla jossakin ylempänä. Joo. Se ei mene tässä ihan rannassa. Mutta tää polku näytti niin hyvältä alkuun. Mut me ollaan niinku aika lähellä jo. Joo. Raskaampaa tämä kävely taas kun pyöräily. Ai vitsit. Voin kertoa teille kaikki nämä Markuksen kattojat, että aina kun Kiilin Markus sanoo, että tuonne menee joku polku, niin sitä ei niinku kannata uskoa. Ja sama Kyllä täällä kuin, menee polku. jos me kuulen vielä 3. kerran tällä reissulla, että täältä mennään joku polku, niin me käännyn takaisin. Jaha. Kyllä sieltä menee polku. Aha. No se hetken matka ylös. Sitten pitäisi löytyä tienpää tuolta kohtapuoliin. Oho, tämähän nousee ihan oikeesti. Mä katson. Nyt ollaan kyllä niin suurin osa tultu, että kannetaan. Ei se mitään. Jotta Kiili oppii, että ei toisi minua tänne, niin se saa kantaa kaikki nämä putket. Itse, vaikka jaksaisinkin. Periaatteessa en kanna. Tästä on niin paljon lyhyempi matka tuohon tien päähän kuin takaisin. Että Niin on, niin. vielä!
Ei kun nyt se lähtee laskuun. Oho. Very steep. Okei, okay. Siellä on tiukka nousu. Se sanoi, että tuossa on tiukka nousu tuolla päässä. Joo, mutta se on tiellä mun mielestä. Ja se pääsikin sieltä. Tästä pyörä ei hajoa. Ei se näin vähästä hajoa. Noniin. Päästään. Ai, eikö se jonkun piha? Mitä? Saisiko tästä pyörät läpi? Kyllä me laitetaan pyörät siitä läpi ja ajetaan tietä pitkin. Lähinnä mä mietin, että onko tuolla nyt sitten joku portti. Joo, ja siis tää polku periaatteessa pitäisi ton talon takaa yhtyä tohon tielle kanssa, että mutta tästä mahtuisi hyvin fillari. Kyllä mä olisin sillä kannalla, että Kokeilu. fillarit sieltä ja no niin. 568 metriä nousua ja 19,8 kilometriä. Jos on tehty tietä pitkin, niin se olisi noussut valmiiksi tonne ylös. Niin. Ja jatkossa minä tarkistan joka ikisen reitin, mutta minä luotan sinun nämä ikinä. Johanna ei ihan ilahtunut tosta taipaleesta, mikä meillä tuossa oli. Mitäs tykkää vähän tolle välillä vähän urheilla. Mutta nyt tässä on aika hyvät nousut ennen kuin ollaan takaisin tuolla kämpillä. No, sinne jää Lago Moro. Mutta mikäpä tässä sähköfillarilla vedellessä, kunhan jos vaan sähköt riittää, niin mitään hätää. Sitten jossakin vaiheessa on aika paljon alamäkeä. Lähdetäänkö me oikealle? Joo, lähdetään oikealle. Onneksi tuo portti ei ollut kiinni. Onneksi ei ollut. Tämmöistä maastopyöräreittiä minä voin ajaa. Joo. Tämä on ihan jees. Tämä on niinku hiekkatie. Joo. Katsi hyvin. Tuossa oli ne 2 tätiä, jotka ohitti meidän. Joo. Näytti peukkua meidän. Tässä on semmonen 4-5 kilometriä nousua ja sitten tasasta ja sitten lasku. Joo. Kyllä se vaikka tänne ylös nousee, niin maisemat muuttuu aina erilaisiksi. Vuoret on komeampia katsella tälleen niinku vuorilta kuin laaksosta. Komeat on vuoret. Sittenkin tulee enemmän semmonen Itävalta mieleen kuin Kyllä. Italia. Joo. Kyllä nämä vaan niin kun nousee ylös, niin vuoret näyttää komeemmilta.
Niin, tää vähän muuttui tää meidän reitti. Piti ajaa tasasta ees takaisin, mutta löytyikin tämmönen vuoristoreitti. Missään täällä on lapsilla koulu? En tiedä. Kun meidän lapset valitti meidän mäestä, niin ajattelin, jos tuolla on alhaalla kouluja, joka päivä polkia yksivaihteisella ylös. Sä vain ottaa enempi juotavaa matkaa. Joo, kyllä. Seuraavalla kerralla. Joo, ei se, kun ei täällä joka paikassa olekaan niin kahvilan vieressä. Ei. Pysähdytään, jos täällä jossakin tulee vastaan, niin Joo. tässähän saa polkea ihan sähköjenkin kanssa pienimmällä vaihteella ihan oikeesti. Tuolla olisi ollut lenkki, se olisi ilmeisesti tehnyt loivempana tämän saman matkan, mutta mennään nyt tätä. Nyt tullaan johonkin tämmöiseen vanhempaan pikkukylään, kun näin tiivisti rakennettu. Hui. Olipaha nousu. Jaa. Vieläkö mennään ylös? Vielä vai? mennään ylös. Toi olisi tullut tähän samaan, mistä se olisi ollut ilmeisesti loivempi tähän. Mut melkein ollaan jo huipulla. Tuolla varmaan kun näkyy toi kirkko tuolla keltainen ylhäällä, niin Joo. se on varmaan se. Siellä on Laako Iseo ja sinne lasketaan jostain tuolta toiselta puolelta nyt sitten. Joenvartta tultiin tänne päin. Meni urheiluksi tämäkin päivä. Tuolla oli tuolla alhaalla kyllä niitä vesipaikkoja vaikka kuin tiuhassa, mutta sellaisia täällä ylhäällä niitä ei oo. Täällä niitä tarvittaisiin. Melko huipulla. Tää on persus niin puuduksissa. Joo. Ai saakeli. Nyt tässä aletaan olla niinku huipulla. Sitten hetken matkaa tasasta ja sitten pitäisi alkaa alamäki. Tuleeko tuolla nälkä? Joo, no katsotaan, jos löytyy joku paikka, mikä tarjoaa jotakin ruokaa. Mutta eihän tääkään silleen niin pahaa tuo jyrkkyys ole. Ei ollut paha. Mutta Juotavaa vain pitäisi Joo, olla. kyllä. Syöt paremmin. kyllä. Paljon täällä on kävelijöitä, niin kuin, että siinä saa nousta mäkeä ylös. En tiedä mihinkä ne tulee autolla vai alhaalta, kun ne tänne nousee, mutta on tossa projektia. Oi, mä tykkään kyllä näistä vuoristoteistä. Sitten kun on päässyt tänne ylös, niin kun tää on sitten tämmöstä kevyttä kruisailua sitten sen jälkeen. Mitä sulle kuuluu? Niin, teitä on monta asiaa täällä. Ohon. Suomessa teikäläisiä ei kovin usein näe. Joo. Onko teillä oma traktori? Joo, teillä on traktori siinä. Kyllä. Hei! Juomaa. Vettä. Noniin, sieltä löytyy. Hyvä. Olemme pelastuneet. Olemme pelastettu. Me vai Elekko? Joo. Sinä lasket kovempaa kuin minä. 5,5 kilometrin päästä oikealle. 5,5. Joo. Aha. Saattaa tässä tietysti jotakin olla risteyksiä ennen sitä, mutta no niin, onhan tuolla käännös kuitenkin. Tämä tie kääntyy, vaikka sitä ei niinku ootellaan tossa. Ristorante Pizzeria. Se on muuten pizzan paikka.
Tässä on pizzeria. Olisiko niinku... Aika nälkä. No vois Mulla on olla. kyllä nälkä. Olis aika lailla. Joo. My pizza? It's a bit early for the pizza. Okei. Anything to eat? Joo, tää on täällä jännää, että ruokaa ei saa Joo. päivässä aikaa. A bit early for pizza. Täällä pyöräilijät sitten oikein niin tekee, kun luulisin tälleen kun pääsee tänne ylös, niin haluaisi syödä ja... Niin et tajunnut. On limppari juotu ja sitten alamäki ja... Mutta se on varmaan sama joka paikassa, että ei me ruokaa saa ennen sitä iltaa. Ei varmaan, kyllä saadaan siitä meidän kulmabaarista. No siitä saa, joo. Siitä saa, muualta ei. Tää menee aika paljon nopeammin tähän suuntaan, niin kuin tähän alamäki suuntaan tää homma, kuin tuonne Ylämäen suuntaan. Vähän pitää jarrutella, ettei tule ihan kohtuuttomia vauhteja. Mutta hyvät asfaltit on, täytyy sanoa kyllä, että ei ole mikään isoja routavaurioita täällä. Oi että kun on. Tää on kivaa. Tää on kivaa. On. Ei ole tullut vielä oikein semmoista avonaista oikein hyvää kuvauspaikkaa. Semmoista mä oon tässä niinku ootellut, mutta ei oo vielä osunut kohdalle. Ei pysy prätkien perässä kyllä, ei uskalla. Sitten kun vetää turvalleen, niin käy niin, että tulee vähän asfalttia ihottumaan. Mutta kohta on mäen alhaalla. Tää sinne. Kumpa? On. Okei. Fillarilla saapi mennä, mutta ei autolla. Kyllä on kauhean paljon nopeampi tulla alas tuolta, kuin mitä se oli mennä tonne ylös. Nyt ollaan taas täällä jo melkein alhaalla kylällä, ei aivan, mutta ei paljon puutu. Aika lämmin. Niin. Ja sitten kämppiä kohti. Näillä kun 4,7 kilometriä jäljellä. Tää menee tämmöisiä kivoja pikkuteitä. Ei tarvitse mennä noilla isoilla. Joo, se on, jos haluaa ajaa tuolla tasaisella alhaalla, niin siinä ei montaa tietä mene. Sitten muut menee tässä vähän ylempänä. Tää on täällä mukavampi ajella kuin tuolla. Varsinkin sähköpyörällä, kun nämä mäet ei sillä lailla tunnu.
tänne. No, nyt kun päästiin tänne oikeasti tänne vanhaan kaupunkiin, että kyllä tämä sitä kautta tämä meidän reitti tänne tuli. Noin. Mitä? Tuntuu. Niin kuin jotain tehnyt. Mehän käytiin vain tommonen, eikö me lähdetty tasaisen lenkille? 48,5 vain, että. Doi. Se on morjesta. Mitä? Sulla on vappua vähempi kuin mulla. Ja... Niin on, kun mä käytiin noissa ylämäissä sitten täyttää. Niin minäkin. Joo, mutta sä painat vähemmän. Jaha. Se oli tässä. Seuraavaan video. Morjesta.